Hei kaikki! Tiesittekö, että oivalluksia voi tulla silloin, kun niitä vähiten odottaa? Katsotaanpa yhdessä, miten voit olla avoin näille elämää mullistaville hetkille. Olemme käsitelleet hengellisessä koulutussarjassamme meditaatiota, tietoisuustaitoja ja yhteyttä sisäiseen itseesi. Tänään puhumme oivalluksista. Oivallus on se ahaa-hetki, joka tuo selkeyttä hengelliselle polullesi. Se on kuin universumi kuiskaisi salaisuuksia korvaasi. Mutta miten voit kutsua nämä hetket elämääsi? Harjoittele ensinnäkin läsnäoloa. Kun olet tässä ja nyt, huomaat todennäköisemmin merkit ympärilläsi. Toiseksi, luota intuitioosi. Sisäiset tunteesi ovat usein universumin tapa ohjata sinua. Lopuksi, pysy avoimena. Joskus oivalluksia tulee mitä odottamattomimmista paikoista tai ihmisiltä. Pidä siis sydämesi avoimena ja mielesi valmiina. Seuraava oivallus voi olla aivan nurkan takana. Pysy kuulolla, sillä hengellinen koulutussarjamme jatkuu. Kiitos, että katsoit. Älä unohda tykätä, tilata kanavaani ja jakaa videota muiden etsijöiden kanssa. Nähdään seuraavassa videossa.